Moi! Meillä alkaa taas uusi jakso, uusi kahden viikon jakso. Ja meillä on seuraava teema, tai se on oikeastaan teema numero yksi. Ihminen ja lähipiiri. Ihminen ja lähipiiri tarkoittaa ehkä sun perhe, sun koti, asuminen, ehkä henkilötiedot ja ne asiat, jotka on ihan sun lähellä. Ja sä kerrot ehkä omasta itsestäsi, minkä näköinen sä olet, perusinformaatioita susta itsestä. Nyt jos sulle tulee kysymyksiä, lähetä meille kysymyksiä tähän numeroon. Idea on, että sun kysymykset olis nyt ihminen ja lähipiiri, sun lähellä olevat asiat, asuminen, ehkä uuden asunnon etsiminen, ehkä vaikka sähkösopimus tai joku sun oman elämän ihan tavallinen asia, joka on lähellä sua itseäs. Kysy sellaisista asioista. Ja tähän numeroon vain kysymyksiä, me vastataan niihin sun kysymyksiin videolla. Emme vastaa WhatsAppilla, vaan vastataan videolla.